Näin, ollaan Huuhon metsässä, ei olla Puijolla. Äsken kuvailtiinkin jo Käntsin kanssa toinen video, käykää tsekkaa se. Täällä on Milestoneilla, terveisiä Amalle. Ja sitten pelattiin Tilteellä äsken, niin nyt me pelataan 147 grammasilla D-Line FDllä. Saako meitsi heittää tolla? Saat heittää. Tää on aito huki, Dave Dunipasen itse piirti sen. Oi jumala. Joo, no cap, legit for real. Ja nää on ehkä maailman alivakaimpia kiekkoja, on ainakin siellä listoilla, jos ei ihan täysin. Niin ja tänään vielä vähän tuulee mukavasti, niin katsotaan. Käntsi vei tilttipelit semi-ylivoimaisesti ja katsotaan miten käy alivakailla. Lähdetään pelaa. Lähet, Hyviä heittoja. mutta ei parempia kuin mulla. Meillä on myös tässä semmonen survival-aspekti tässä näin, eli näähän on aika vanhaa kovaa D-muovia ja täällä on aika kylmää, että jos tää saattaa puuhun, niin tää saattaa hajota, että sitten automaattisesti häviää. Oho. Hei, mut se... Menisikö se niinku palauttaa tuolta vielä? Tässä lähtö, kun se vaan asuu puuhun, niin siellä päätyy tuonne alas. En oo sit... Eikä yhtään testiheittoa mulla oo tällä kiekolla alla. Tunnetusti hyvät lämmöt meillä aina. Hei, stuntti seis. Riitti. Miten se olikaan ne meidän mullarit, että ei Viro lähtöjä ja... Ei, tuo lasketa. Tästä lähtee Joo, okei, no niin heti saatiin. Ja rulla. Paremmalle paikalle kuin meitsi. Voi. Käntsillä on semmonen flippi foren paikka. Se on kotiin hei. Tuosta. Aivan älytön. Aika hyvä kiekko. Se äijä kusee purkkiin tämän kisan jälkeen oikeesti. Kiekko, millä on saanut ikinä kääntää kämmenen yli. Miten smoothie? Paikka on nimeltä Mörri. Näyt kylmä. Joo. On vai. Aika hyvä napsu hei. Joo, sinne se ui. Vähän oli tuommoista niinku kaneelia tuossa kiekon päällä. Hirmu pulla. Joulu on tuho. Ei päästä vielä Milestoneilla täältäkään. Kori ei ole kyllä kaukana. Näin poreilyssä. Aivan paas. Aivan järkyttävä. Vähän lenti samalla tavalla kuin tiltti. Onko se kuitenkin? Ehkä se on hetteestä kiinni sittenkin. Sieltä on paariputilla. Alle pistää silti. Tyyli riitiistä huolimatta niin eroja. Vai tupla? Onko? En mä osaa laskea. Se on tullut jo. 5-6, joo. Hei, saa taas kuvattua tälleen hienosta kuvakulmasta. Siis Ai. mietipä yhdistää ton mun avauksen ekan heiton ja tän sinun putiin. Pitäisikö meidän lauantai räkäjärruihin vaihtaa pareja silleen, että mennään pelaamaan sinä ja minä bestiä, niin Joo. saadaan aikuista kontsaa. Oi hyvä Jeesus. Osuu hanskaan. Tässä yritin someputtia, kamera, sais replay. Niin. Aikamoinen offhandi osuu putti, niin se on hienosti tehty. Oi voi. Ihan en ois uskonut, että ekan vaalin jälkeen niin ton oman avauksen perusteella, että tasaan pelattiin tuo väylä, mutta Ai. kaikkea sattuu, kun käyttää diffi-hattua. Joo, kato se rapistuu. Kuvaa hyvin minun sielunmaisemaa. Silmät revitty irti. Ootahan mä yritän näitä statseja laittaa ne ajatuskatkeille. Tämä väylähän on oikeesti ihan tälle kiekolle ihan passeli. Niin kuin, että on pelannut tätä tällä ihan vakavissa. Niin. Kyllä. Tuntuu vaan jotenkin höperille ajatella, että joutuu vetää hyssepommilla tonne Niin. Antsa-väylään. Flippaa.
Ihan hyvä paikka. Joo, vähän siinä rajalla, että onko se nyt sitten putti vai niinku heitto tossa. Onko näillä muuten miten paljon eroja niin kuin tällä ja tolla? Ei pitäisi olla mitään. No niin. Voi jumala, ihan älytettä. Jaha, Ollaan jo putilla. kyllä tää on tämmönen rumi. Otetaanko taas tavoitteeksi yksi pirdi? Seuraava väylä on perä. Se on helppo. Ei oo. Ei. Sinne päin, mutta ei lähelläkään. Ei taas lämpätty. On vaan muuten vaan vitun kuuma. Joo. Tää ei oo hikeä, tää on kondensaatiota, niin kostea ilma. Tälle. Tosta. On äly. Ei löydy multa tota. Goat. Bot. Ai niin sinne lähdetään. Joo. Metsi oli menossa tonne. No ei mennä. Nyt on niinku the väylä periaatteessa. On se varmaan kakkosringissä tuurilla, mutta en osunut yhtä tohon niinku suoraan väylään eteen. Sama virhe kuin mulla. Ja sisältä mulla. Jep. Mitä tapahtuu? Niinku, siis nytkö? Minkä asian suhteen? No tämän väylän vaikka. Okei, joo. No siis niinku tarkemmin noin sanottuna niin varmaan heitetään puuhun, mutta tälleen ideana olisi, että korille heitetään normiheitot. Tässä väyliähän on periaatteessa tarjolla tässä muutama. Ja heitetään sen jälkeen niin sitten Milestonneilla niin CTP-kisa, millä saadaan yksi pois tuloksesta. Voittaja siis saa, ei molemmat. Mutta jos on tasapeli, niin saako Holarilla 2? Kyllä saa. Joo. Jopa 3. Okei. Okay. Se oli vähän liikaa kaasua ja kulkumiteen. Liikaa sinappia. Mites tuosta viisastuneena? Yritän lähteä samaan reitteen ja samanlaista heittoa ja samanlaista lopputulosta. Se riittää mulle. Niin jo. Parempi. Hyvä ollut, mutta on se pitemmällä kuin sulla. Helpompi lähäri. Siis Peidailee vähän. aivan hyvä heitto. Aika lyhyeksi jäi. Aika hyvä heitto. Ei uskaltanut laittaa kaasua taas. No se kyllä riittää. Sieltä otetaan vielä yksi lisää. Räkälle tappio tässä. No näette tosta hinkaheitosta, että miten se lentää tuo milestone. Joo, Hyvin toimii. Vähän nokka pystyssä pehmeä heitto, niin se menee vaan suoraan ja kerkes vielä feidata, mutta jos flättinä heittää, niin kyllä se ylikääntää. Tommosella Nesse nokka pystyssä katkaheitolla, niin ei niin hyvin. Mutta on kiva lentäinen kiekko kyllä. Aika kiva. Meneekö? Ei. Mutta hyvä oli. Ei. Hetken aikaa pelotti jo. Aha. Kyllä täältä vielä tulla. Saat ottaa se yhden heiton kuitenkin pois. Oli se periaatteessa pörö. No mitä mä nyt merkkaan sitten? Merkkaan mua pörö. Laita pörö. No minä merkkaan pörö. Ja mulle 3. Kun sinä voitit sen CTP. Technically true. Ja sulle pari. Se on ihan pörö, miten pääset vaan miettimään. Niin, kyllä se kääntyy, Niin, kääntyy pöröksi. joo, kyllä. Sulla oli 2, 1 nosto. Joo. Näin, nyt sitten. Mitä luulet, selvitäänkö tuplapokeilla tästä? Ei varmasti. Niin. Toivottavasti jompikumpi. Nyt kun tämä väylä on semmonen paskel kuitenkin ja tästä ei tule mitään, niin mä kokkelen granaattiflipillä. Aha. Yritän tohon noin osua, että se lähtisi tonne noin ja katsotaan minne se sitten ui.
Ei tästä mitään oikeesti tuu, mutta ihan et saadaan tää videolle yhden kerran. Mihin se lähti Siilinjärvelle päin? Joo, se on tuolla oikealla. Sinne se vähän oletus olikin, että se menee. Että tää nyt oli vähän ehkä semmoinen sketsiheitto, mutta kun... Tiedätkö mikä tähän sopii? No. Rullapeli. No voi perse. Ihan tää lämää tonne vaan hyssyssä. Ja tiedätkö mitä mä muistin, että 2-3 pystyy heittämään tuota ja 2-4 pystyy heittämään tuota, niin en mä tiedä miksi mä sen tähän heitin. Mutta se oli pää heitetty. Vielä se vähän, se on keskellä väylää varmaan. Se on aika hyvä heitto. Joo, se on keskellä väylää osumasta huolimatta. Et ikävä puu. Ihan osuu oikeeseen ränniin, mihin lähi heittää. Se on jo plus. Näkymätön puu siellä. Täälläkin on joskus varmaan ollut itekin. Enemmän ehkä tuolla vasemmalla puolella väylää. Tässäpä täällä ei ole. Ei näytä taas kamerassa, ei näytä niin tiukalle, että nää. Joo. Ei tää kovin hyvä pakka oo. Sanotaanko näin, että aika mainio heitto. Joo, se ottaa vielä poki pelasta. Mikäs on pelikirja? Kyllä meillähän semmoista... On kyllä vähän höpsy lähteä semmoista foretonne pelaamaan. Semmonen smoothie fore tonne vastatuuleen. Rulla. Väärään suuntaan pyörii vaan, mutta... Oho, ei tullut hyvää. Siinä on taas vaikka mitään väliä, mutta onko mitään väliä? Neppifore pienellä S-llä. Tuolta ja kori näkyy, jossain ei näy tästä. Käänti ihan liikaa ylös, mutta toi puu pelasti tosi paljon, mutta en tiedä onko silti onko se ihan pitkä? Se on 7 korilla tyyliin. Okei. Ei kovin hyvä. No niin, aivan niin kuin lotottiinkin, niin tossa olisi kyllä tunneliakin, mutta tätä lähtee hyssäpelillä. Joo, kyllä. On hyvä. Oi. Joo, mutta on putilla. Onks äijä niinku, onks tää pahariputti? Tää on poki. Poki, okei. Joo, on mukava. Huora. Puu tiellä. Ei ainakaan tästä näyttäisi olevan tiellä. On se tiellä. Vähän vajaa. Suunta oli ihan. Oli. Idea oli. Mutta ei selvitty pokilla. Tupla tuli. Mutta ei ota. Ei maistu. Äijä puhuu mulle tuplapukin. Kyllä. Onnistuisiko tää someputti? Oota, mä haluan. Kokeilehan uusi. Redemption. Reppuselässä. Noin, kamo. 3 kertaa lähempää, niin. Kyllä, tupla luki pelikirjassa ja se tehtiin. Se oli ihan hyvä. Ai se onnistuu. Tämä on itelle Nemesis. Tää on kyllä. Tää on vielä tälleen niinku tän radan loppupäässä tää väylä, niin aika paljon pitäisi olla vetoja vielä jäljellä, että tonne sais. Niin. Tää on pikkasen ylämäkeä tonne nousee. Tässä pitää päästä tosi pitkälle vasemmalle, mutta tuolla sitten oikealla niin sieltä on helpompi lähestyä Korion tuolla vasemmalla. Mutta tässä voi tulla lukua, mutta tästä pystyy pelastamaan paari, vaikka osuu sitten yli melkein ekaan puuhun. Kyllä. On se ihan tehtävissä. Lähdetään hakemaan semmoista hyssäflippiä tonne, mikä menisi tonne oikealle pitkälle tuurilla kaikesta läpi. No, ei osunut sinne päinkin. Yllättävän hyvältä tämä tuntuu kätteen. Niin, se on hyvä kiekko. Oi, kato. Ja fairway hit. Yeah. Come on. Näyttää hyvältä tilastoissa. Kyllä. Ai niin. Se on varmaan kuvat. Voi jatkua jo samalla vauhilla. Tää on hyvä äijä, taitaa mahtua 30 sekunnissa siellä 2 heittoa. Jos ei 3. Aivan älytä. Vielä kun rulla. Nosta. Aika hyvä. Tosta voi vielä pelastaa pari. Ei ehkä tuolla kiekolla.
No enpä tiedä tästä sinunkaan avauksesta, oliko tää nyt niin pitkä. No ei ollut, ei. Ei ollut. Mutta pidempi kuin sun. Oi juma, se on hyvä. Se on hyvä. Kamo. Hieno, hei kivet Sieltä tuolla. Oho. Ei oo kiusalliset. Tuntuu niin höperölle, kun tää normipeli ja tästä joku vakaalla väyliksellä hysse. Nyt joudut heittää väyliksellä niinku kämmentä. Mitä en kyllä yleensä paljon harrastanut. Ylikääntävä tonne vaan. Tonne vähän ilmaa. Ihan semmonen mitä suunnittelin. No ei ihan korille, että lähti örlinä vähän oikealle kädestä, mutta siis heittonahan tuli ihan No älyt. joo, tuo väylä niin olisi ollut älyttömän hyvä. On muuten törkeä smoothie fore ollut tänään sulla. It. No kääntsi foreet ollut ihan älyttömiä. Vähän ujostuttaa omaa räpäätin laittaa tuonne menemään. Vaikka se on yrittää. Paljon pitää maksat leikkat ton pois. Saa uusi. Värjäät muutaman kiekon. No joo, sehän onnistuu. Ei oo minkään arvosi. No niin. Joo, fore ei ollut ihan vahvuus taas. Haastetaan. No nyt pitäis olla semmonen aistikas pehmeä heittää. Vähän liian aistikas. Pikkasen liikaa sinappia, mutta on se ihan niinku tosi hyvä. Hyvät maapelit tuli, niin on Joo. kyllä. On pari. On pari. Täällä on tyngän vieressä. Niin kuin sanoin, vaikka ekaan puuhun osuu, niin Vähän otettiin tommonen varovainen, ettei vaan osu tähän ekaan. niin. On niitä pari tullut tänään. Niin. Näitä sattuu. Niin. Jopa käyntiin. Jopa mulla. Mutta Hinkalahan täällä oli. Taitaa tulla sama pokiiko se molemmille. Hieno, että äijä yrittää suolata tämmönen puppi. Viuppo milestone. Välillä. Teki sitäkin. Amadeuksesta siis, ei minusta. Vasempan laita. Mitä sä reittiä pelaat? Kerro sinä oot huuha-ekspertti. Niin Eli tässähän niinku on suora käppi tosta. Sitten ylivakkaalla olisi foree tosta väylän kautta ja tonne haarukkaa. Mä oon tässä kokeillut myös täältä rysty suoraan, mikä taittaa yli. Tää on ollut haasteena, että se menee liian korkealle. Sitten voi meikäläisen IG:stä ja TikTokista käydä katsoa, kun isot pojat heittää tuolta korille. tuolta. Niin, mä en tiedä, pitäis kokeilla sitä. Katsotaan. Tonne lähtee ja toivottavasti se tulee tonne niin kuin korille päin. Aiku on edustava kuvakulma. On joo, hyvin näkyy kaksi löykkyä. Sinne menee. Mitä ihmettä? Sinnehän se rullas korin viereen. Melkein. On se ringissä. Ringissä on joo kyllä. Ei oo totta. Joo, se tulee ilmassa niin kuin jollakin Originilla ja muulla vastaavalla, mutta toi D-Line FD nyt käänti ihan rullaksi sitten. Että... Oi, D-Line FDllä suoraan. Nyt jos viet CTP, niin Niin mitä? jos viet CTPn tuosta suorasta käpistä, ihan suoralla heitolla, niin minä annan sulle meikäläisen pikkusquatsin. Bagi. Oi helvetti. Ai jumalauta, nyt saattaa tulla kallistikki multa. Nyt mennään mittaamaan. Oi, aika hyvä heitto, eiks ollut? Huhhuh. Sen panosta niin yhtäkkiä Tiger Boost tulee sieltä. Ei se mulla... Se kun olisi ottanut näihin puihin kiinni, niin se olisi... Kun näppään sinun kiekkoon, niin sitä arvakia et sitten anna kyllä pois. En varmasti. Ui. Sä et siellä antaneet kuin 5 reppua 2 vuoteen. Tossa ei, siellä veit. Missä sä? Tuolla takana pitkän. On. Tossa. Voi vitja. No hienot heitot molemmilla. Oli kyllä. Come on. Oli aika hauskasti. Mulla oli oikein hyvää mieli.
Sinne se menee metsään. Tai kai tässä metässä ollaan teknisesti jotain koko ajan. Ei kuulu mitään varmaan. Hyssällä, nilsiä hyssä. Väistää puun. Lähelle tuli. Aika hyvä runi. Näin. Herra Jumala, miten ketterämmässä. Tuolta näyttää, kun tiikeri juoksee metässä vasta. Luuletko sä, että sä selviäisit? Niin lähellä oli, että rillit meni vaan huuruun. Oli kyllä oikeesti, kun avaraa luonto olisi kahtanut se tiikeri juoksee sitä heinikolla läpi norsun kimppuun. Roolikin osuu aika hyvin oikein. Voi pitula päähän. Onneksi tää on K18 ohjelma. Luonto-ohjelma. Luonto-ohjelma. Varmaan sensuroija. En varmasti, en minä osaa. No joo. On toi Milestone kyllä, niin on se hyvä heittoputteri oikeesti. On. Niin en mä kyllä tolla osaa putata. Siis lippee kädestä koko ajan. Ei oo puttiputteri. Joo, kyllä itekin sanoisin, että heittoputterina ja siinä kyllä toimittaa erittäin hyvin. On ihan aidosti hyvä, ei tarvitse niinku... Ja ei oo mitään kaverin puhetta, herra Jumala, minä vihaan Amadeusta. No en oikein. Mutta että niinku siinä toimii. Mutta kyllä on ollut tänään tuskasta paskaa toi puttaaminen tollain. Mutta tiedätkö millä osuisi? Monni perkillä. Mut Monnia voi tukea aina. Kyllä. Jesse on hieno mies, tämä on erittäin hyvä kekko. Jos sun minun kippa suuri ei ole editoijat sinne sisään. Puu on kaatunut ja tänään kaatuu Käntsiltä myös haaveet voitosta. No tässä, mutta Niin. tossa Etukasihan oli mulle ja jossakin. Niin, voitais tästä ynnätä ne molempien niinku rundeen. skoreet. Niin. Se on muuten aika tasaa. Mä en tiedä, johat sä yhdellä vai ollaanko tasoissa? Niin. Mä en kuule No pitää katsoa, laitetaan tohon vaikka. Kyllä mä voin kuule ihan katsoa nytkin. Niin me ollaan kuule tasoissa kokonaiskilpailussa. Eli jännitystä piisaa. Eli on tällä väylällä ratkeanut kuitenkin kokonaiskilpailu. Kyllä. Oi vitsi, ei tullut edes mieleen, mutta näin se suunnittelematta. Joo, nyt mä heitän sen granaattitripiin. Okei. Tähän näin. Jännä, kun tähän käy kyllä ihan hysseflippikin. Niin kävis. En tiedä, pitäisikö? Ei, kyllä mä heitän granaattitripin. Kokeillaan. Ihan vaan, saa heittää. Mä en ole kovin hyvä näissä, mutta haluan opeta. Ai ja. Melkein hyvä. No oli se liian sisällä ihan lähtöjä, mutta olisi voinut tuuri käydä. Nyt muistat vaan ilmaa antaa. Niin pitäis muistaa. Ja muistaa. Niin paljon, että kerkäs feidata. Se on Siivake. Se on koululaistiin takana. Aika hyvä. Älyyt. Aika hyvä. Mitäs nyt? Nyt heitetään semmonen pehmeä hysseflippi tuosta. Tosta suoraan tosta. Joo, mä yritän ainakin. Siis. Okei. En luppa kyllä yhtään mitään. Keskelle sitä yhtä puuta. Niin, muuten nähtiin ensi lumi täällä. Joo. Tiputtaa lunta. Aika moista. Kyllä kesä on ohi. Onneksi on kesärenkat. No, ehkä mä selvittää elossa. Ja pakko sanoa, jos ei selvitä, niin henkilökohtaisesti en koe hirmu isona tragediana. Käyntsillä on kuitenkin lapsia ja ihmisiä, ketkä välittää, niin yritetään pysyä elossa. Hammaslääkäri sanoi, kun oli sille korjalti, nauhoitat sä tätä herra Jumala, ei ehkä kannata. Niin oli vaan sinne kysy. Korjattiin yksi hammas sitten. Mä sanoin siinä, että kysyi, että onko jotain muuta. Mä sanoin, että hei, tuo yksi hammas on ollut vähän terävä siitä reunasta. Niin kuin viime käräjällä, että voisiko sitä vähän niin kuin hio pois. Välillä aina kieleen hankaa. Silleen, joo, ei mitään. Sitten ne hio sen. Ja sitten kysyin, olisiko ollut jotain muuta vielä, mitä olisi tarvinnut. Mä sanoin, että niin se olisiko eutanasiapiikin. Niitä ei naurattanut yhtään. Hoitaja rupesi naputtaa tietokoneita. Mä mietin, että jaha. On sillä aika jutut tuolla. On kyllä kauheat. Yksi lopi lähti. Tuolta noin. Voi vittu saatana. Pip, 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 pip. Nyt on muuten paikat. Ai. Sulaminen. Miltä se näyttää? Jaha. PST-mies. Rocky. Get up, you bum! Jonnet ei muista Rockia. Ei siihen! Just siihen, mihin ei saanut
Miksi se aina osuu siihen puuhun? Ai. Minne se kikkas? Mä en näe. Tuonne vasen. Ai. Paari. Taitaa olla kuule. Tästä niin. Tähän sitä semmosella hyvällä heitolla ihan avauksellakin pääsi. Nyt tarvii olla edes kovin hyvä. Paari sisään. Tulisi aika hieno. Oho. Ei muuten oikeesti mennytkaan. Ei. Mä tiedän miksi mä etusormeen nostin pystyyn noin niinku olisi ollut paarat. Tässä voit jäädä vielä kuule mitään vaan. Kyllä huomaa, että on Jessen kanssa käyty pelaamassa. Sulla oli kyllä niin lähellä, ettei luntsahtanut toi paari heitto Joo. sisälle. Ois kerrankin jotakin saanut sisällä. Voi. Nyt ei ole enää niin kovat paineet. Se on tupla bogi ja minun pitää tuokin saada vielä sisälle, että mä en häviä ihan tätä, tää on tasurissa tämäkin. No kokonaiskisa meni jo siinä. Ai herranjumala. Jatkelet kuvaamista, niin mä laitan ton vielä. Juu. Kyllä. Se edes. Tupla bogi. Aika senkki. For the win ja for the lose. Äijä hävisi taistelun, mutta voitti sodan. Kyllä. Saa tulla haastamaan. On tässä jo aika monta challengea tullut tälle vuotta voitettua. Joo. Kiitos kun katsoit videon ja pistä kommenttia. Niin. Vai mitä? Mulla ei oo soveliaita ideoita, mistä pistää. Se olisi voinut hoitaa kyllä nämä loppupuheet. Niin, ainahan ne voittaa. Muista tilata kanava, Muista. muista tilata Hinkalta värjäyksiä. Älkää tilata. Muistakaa tilata Amadeuksen Milestä Deus Disc Golf Milestone. Niitä tilaatkaa. Kaikilla Joo. on kiekkoja hyllyt täynnä kaikkea samaa. Kaikilla on samaa paskaa, mutta siinä on jotain erilaista, Kyllä, mitä testata. esitellään tätä vielä tässä. Näyttää profiili. Pysypäs paikalla hetki, niin mä näytän sen. Profiili näyttää hassulla. Se ei tunnu käteen niin erikoiselle kuin miltä se näyttää. Se on oikeasti kyllä. Kyllä, Ja semmonen suoraan pakasta alivakaa heittoputteri, niin ei tarvitse piestä vuosikausia. joo, löytyy muun muassa Deus Disc Golf tuolta Pist- Etsy-kaupasta, niin laitetaan linkki Voi tuohon. laittaa Instagramissa viestiä. Mennä Amadeuksen luokse. Amadeuksen osoite on tähän näin. Ja rumaat miehet ja kauniit pojat suosittelee vahvasti. Kyllä. Mutta ainakin myös suositella. Niin. Kiitos. Hei hei. Heippa.